Benellin 800 Leancino. Terve! Benellin koeajopäivillä tässä ollaan. Metsikössä Siimeksessä otin koeajoa tämmösen 502X. Tää on muuten sama kuin tuo TRK muuten, mutta tää X-malli niin on kuulemma pikkusen korotettu ja pinnavanteilla. Ja niin putket menee tässä eri paikassa kuin siinä normiversus. Pikkusen matkaa tuossa ajella jo ja ihan tosi hiljainen pyörä, se pitää sanoa. Mutta tässä kun pääsi tähän näin, niin eron esimerkiksi siihen tuorekin huomasi hyvin. Tää on paljon, tuo jousitus on semmonen kovempi, se ei ota niin nätisti tuota. Mutta tietenkin hintaerokin on, että tää on 9. Okei, tästä X-mallista en ole ihan varma, tää voi olla enemmänkin kuin sen 9000 €, mitä se perusmalli. Mutta mennään koittaa vähän lisää ja katsotaan mitkä fiilikset sen jälkeen. On tosi jyrkkä polvikulma itselle tässä, että vähän tässä on matalemmat nuo jalkatuet tai papit. Seisalta ihan jees. Vähän polville ottaa tuo tankki nyt. Nyt on lumeet sulanut, ei oo enää niin kuin silloin kun viimeksi kävi tässä sen Tourekin kanssa. Täällä kuuluukin ääni, motocrossikaverit ajelemaan. Eipä me tästä nyt vaan. Tosi rauhallinen pyörä, sä voit antaa kaasua melko paljon ja niin ei lähde hyökkimään yhtään. Okei, mä en nyt tiedä, onko tässä ABS tai jotain muuta, en usko. Aika simppeli pyörä tämä. Niin siinä, jos olisi ollut, niin ehkä se estää sitä kaasun antamista, mutta ei tässä näy mitään nappulaa, mistä sen saisi alkaa pois, joten en usko, että on. Niin tosiaan tää moottori on aika semmonen, ei oo mitään semmoista niin kuin muilla tuossa Tourekilla esimerkiksi, niin aika paljon ärhäkkäämpi se kone. Tämä on tällainen, että tällä jos on aloittelemassa moottoripyöräilyä, niin tää on siinä mielessä tosi hyvä, että tää ei hyökkää sitten ollenkaan, että saa mennä nätisti kyllä. Ja vaikka päätäisin kaasua vahingossa liikaa, niin se ei ole semmoinen, että keula pystyy, vaan nätisti mennä. Mä tässä testailen, että miten tää kypärä meluu, että kun tuntuu, että ainakin justiinsa omalla korkeudella nyt tämä tässä näin tuntuu aika kova meteli. Joo, no just se mun korkeudella kun oon tossa noin, niin tossa visiirissä tulee naamaan kaikki. Tänne, jos mä nousen seisomaan, niin hiljenee. Tai sit jos mä menen tänne alemmas, niin hiljenee. Elikkä harmillisesti olen ehkä vähän liian pitkä tälle pyörälle. Vaikka tää on tää korotettu malli. Tuossa olisi aika hyvä
Pitäisikö mennä testaamaan? On siinä joku käynyt vetämässä tonne ylös. Oho, me täällä pyörällä ja vittiä lähteä tonne ylös nyt. Taisi mennä vaan väärään paikka. Tosta ei voi mennä alas ainakaan. No. Mä jäin jumiin. Nyt alkaa tuntua siltä, mä oon jumis. Voi hitsiläinen. Ei meillä liiku mihinkään. Tällä renkaalla niin tulee vähän liian raskaaksi. Koitetaan, jos se saa työntämällä. Noniin. Juppra huitti. Tosiaan USP oli tähän laitettu, en tiedä onko vakiovaruste. Mutta tossa semmonen on. Näillä renkailla ei kannata lähteä tällaiseen. Tää pyörä uppoo tonne ja menee työtöhommiksi. Muuten niin rauhalliseen seikkailuun niin toimiva vehje. Käy hakee seuraavaa pyörää alle. Benellin 800 Leancino. Tästä on olevassa semmonen vähän maastokelpoisempi versio vielä, mutta ei ollut koeajettavissa tässä nytte. Mutta tämä on muuten sama, siinä on pikkusen isompi maavara. Ja ja sitten tosiaan paremmin noi kumit ja muut. Mutta tämmönen samanlainen racerityylinen pyörä. Mä sanoisin, että tässä itse asiassa, niin okei, mä en käynyt tuolla metikössä nyt tällä. Mä en uskaltanut lähteä sinne pomppuihin koittamaan, mutta tossa mitä oli tommoista nimismiehen kihara ja muuta, niin tässä pyörässä niin melkein parempi toi jousitus kuin siinä toisessa. Tykkäsin itse ainakin tosta. Tää olisi aika täydellinen sen oman KTM 690 kaveriksi, niin tällainen pyörä. Taisin tällä niin käytyä siellä jäätelöllä ja kahvilla. Tai sitten se olisi se pikkusen maastokelpoisempi versio, missä olisi niin, mikä ei otta siellä metsätielläkään sitten itteensä niin paljon. Mutta oikein miellyttävää oli ajaa tässä koneessa. Tääkään ei ole mikään, ei se niinku tykki ole, että se lähtisi hirveästi ruopimaan tai muuta. Tai sitten en vaan osaa ajaa sillä oikein. Mutta se, muuten se tuntui kyllä hyvältä. Ja ajoasento ja kaikki niin mätsäili aika kivasti itselle kyllä. Vaikka pieni pyörä onkin, tämä ei itse ole aika pitkä.
5 vuoden takuu näillä kaikilla Benelin pyörillä on ja sillä lailla. Ihan niinku laadukkaalta tuntuu tossa kun ajeli. Sen huomaa tietenkin tuossa esimerkiksi niinku vaihteita vaihtaessa, niin se on vähän semmonen niinku kolhompi ehkä kuin noissa joissain muissa pyörissä. Et jos niinku Tourekki esimerkiksi vertais, niin siinähän se oli niinku ihmisen mieli, että tässä pikkusen on semmonen, että se on niinku semmonen klongs. Mutta pieniä, eikä aika niinku, ei sitä tuossa ajaessa sitä ajatellut silleen, mutta startissa kun lähti ajelemaan, niin huomasi, että vähän oli semmonen kovempi ääni siinä. Mutta jatketaan matkaa ja viedään pyörää takaisinpäin. Erittäin on mukava pyörä. Tällaisellakin on. Voisin kuvitella juurikin, että kävisin tällaisilla jäätelöillä tai kahvilla lämpimänä kesäpäivänä. Nyt on lämpö vähän kaukana tästä hommasta. Ehkä joku +7. Meidän sormillekin tulee vähän kylmä kahvan lämpäreillä. Mutta todella mukava pyörä. En osaa, mikähän tämä hinta, mun pitää se katsoa tossa vielä, mutta jos mä toisenlaisen pyörän ottaisin semmosen nimenomaan työmatka-ajelu ja kylillä pyörimisen, niin tää voisi olla hyvinkin semmonen vaihtoehto. Tässä on aika matala pyörä, mutta mulle erittäin jotenkin niinku istuu niinku tosi hyvin tää pyörä. Tuntuu tosi kivalta ajella. Että ergonomia omalle kohdalle toimii tässä näin. En tietenkään nyt oli aika lyhyt tämä koe, että jos tällä koko päivän paukuttaa menemään, niin mitä se sitten tuntuu. Mutta tällaisella lyhyellä lenkillä ihan hyvältä tuntuu.